Tässä meillä on JKS 24-tonninen kaapelivaunu 24 000 kilon kokonaiskantavuudella ja omapainoisella noin 4 000 kiloa, eli 20 000 kiloa niin hyötykuormaa. Ja tässä on kela-aukko noin 2,5 metriä leviä ja sitten korkeatahan tähän mahtuu, miten onko se 4 metrin kelaa suurin piirtein. Että isoja keloja ja 150 millisellä kela-akselilla. Tämä on varustettu pantajarrulla sitten, jossa on 80 millin leveinen pantajarru, joka on sitten, saa jarrutettua sitä kelaan pyörimistä ja se on tosi tehokas ja hyvä. Että on toki levyjarrua saatavilla, mutta tuo on hyvä. Tukijalat on takana, tämmöiset säädettävät, että saa se vaunu pysymään paikallaan. Ja tämä on varusteltu vähän niin kuin karvalakki varusteella, että tämä on normaaleilla valoilla, että ei ole LED-valoja. Ja täällä on nämä paineilimajarrut sitten, tässä on isoilla kelloilla ja raktorivetoon, että täällä on, tai raktoriliittimillä on, että ja ei ole ABS eikä ole muita. Että. Toki sitten tässä on spesiaalit vetopäät, että tämä on asiakkaalle räätälöity, että se on korkea, että jollakin isolla koneella ne vettää tätä. Että. Täällä on sylinterit molemmissa päin. Se tässä on käsipumppu, mutta toki tämä saa ulkoisella hydrauliikalla tai tähän saa yksikön tai jonkun muun. Mutta tämä on käsipumpuilla tässä, että täällä on käyttöventtiili. Kumpaakin pystytään nostamaan, kumpaakin puolta kelasta erikseen pystytään nostamaan ja laskemaan. Saadaan pysymään tasapainossa. Ja tässähän on sitten tärkeintä tässä vaunussa, että tämä on kolmiosaan, että tämä on purettava. Että tämä menee merikonttiin. Että tässä on niin laipat, josta se aukastaan. Täällä 12 kappaletta pulttajaa on tuolla kummallakin puolella. Ja täällä kaikki nämä johot on niin irrotettavat ja letkut on näin. Ja sen saa purettua helposti ja se menee niin kuin, nämä keulapalaa käännetään noin 40 asteeseen, niin se menee niin merikaapeliin tai merikontin niin alle 2,5 metrisestä normaaliin merikonttiin menee sisälle koko vaunu sitten. Helppo purkaa ja helppo kasata. Nopia tehdään 2 tuntia. Suurin piirtein meneekö kasaa tai purkaa ensikertalaisella. No niin, siinä tuli Kyystiltä tietopaketti, että 24 tonnin vaunujen ominaisuuksista. Näitähän saa sitten tietysti eri varustuksella, että on, saa pyörityslaitteella, koneikolla. Nämä nimenomaiset vaunut, mitä meiltä nyt lähtee tuonne Venezuelaan, niin nämä on tämmöisiä NS-karvalakkimalleja, näihin otetaan kelaa kyytiin ja sitä pystytään siitä sitten purkamaan. Eli eräänlainen liikuteltava kelapukki sitten. Mutta ei tällä erää enempää. Jos kysymyksiä tai muuta tuli, niin ei muuta kuin yhteyttä meihin. Me palaamme asiaan. Adieu!